Kekutetaanpas vähän tuota Almaa. Halo? Alma puhelimessa. Hyvää päivää. Tämä on Suomen kesäteatterit ry:stä sihteeri Raija Rotkolainen. No mutta hyvää päivää. Niin, olette kuulemma ostaneet ennakkolipun Kivalo-opiston kesäteatteriesitykseen Mummoni on pankkiroismo. Rosvo. Pankkirosvo. Vai roisto? Juu, kyllä, niin se oli. Oi, että mä niin ootan kesäkuuta, että pääsen kesäteatteriin. Aivan. Ja näytelmän pääosan värvätyn Petteri Frantzenin stunttimies on estynyt, joten nyt on vaarassa, että koko näytelmä saattaa peruuntua. Ei kai sentään. Voi ei. Ja minä kun niin ootin esitystä, harmillista, jos sitä ei tulekaan. Kyllä, ymmärrän. Tätä on niin kovasti odotettu. Viime kesänä oli niin mahtavaa se Robin Hood. Joo, kyllä, olihan se. Mutta siitä tämänvuotisesta näytelmästä vielä. Niin? Niin kuin te nyt olette ainut vaihtoehto Frantzenin stunttimiehen sijaiseksi, ja jos te kieltäydytte, niin valitettavasti koko näytelmä peruuntuu. Ai minä? Tunttimieheksi? Mikä se tuntti oikein on? No, esimerkiksi hyppää talon katolta ja juoksee liikkuvan junan kattoa pitkin edestakaisin sitä junaa. Ahaa. Minä kyllä olin nuorena tyttönä tosi hyvä korkeushypyssä. Olin kerran 6. koulujen välisissä. Ja minä tykkään junista. Hienoa, te siis suostutte. No tokkiisa! Semmonenhan voisi olla hauskaa. Todella mahtavaista. Ensimmäiset harjoitukset ovat huomenna sisäsatamassa. Sukellatte jäiden alle ja taistelette 3-metristä mustekalaa vastaan. Niinkö? Hienoa! Niinkö? Onko? Juu. Mihinkäs aikaan minä tulen paikalle? Kuule, ei tämä oikeasti ole mikään kesäteatteri ry:n sihteeri, kun soittaa. Tämä oli vain aprillipila. Niin oli tämäkin.